Ai. Tulin tänne raikkaaseen ulkoilmaan, tänne Niihaman, tänne ulkoilukeskuksen huudeille täällä, missä kuvasin sen videotalkinkin kyllä. Kyllä tämä on virkistävää. Oli pakko lähteä himasta pois, koska niin kun, siis himassa haisi niin vitusti paska. Se on se Dwayne Johnson, The Rock, paskasaavi. Se löyhkää ihan vitusti. Se on neljä filmiä, mikä pitäisi katsoa. Niin ei, tukehtuu kyllä niin kun, himassa niin kun, ja päivästä toiseen näin, mutta niin kun, nyt ollaan täällä ja... Mikähän toi venekkö täällä haisee, vittu toi. Varmaankin toi joku vesihiihtäjä on paskantaa tuolla tai jotain, vai mistä helvetistä tää haju oikein on? Ei vittu, mä astuin paskaan, ei vittu, tää se on mikä täällä haisee, ei saakeli soikoon, elikkä Mortal Engines -elokuva vuodelta 2018, jonka on ohjannut semmonen tyyppi kuin Christian Rivers, ja tämän on tuottanut Vignut Films, eli Peter Jacksonin pumppuja. Tämä perustuu semmoiseen kirjasarjaan sitten, jonka ensimmäinen kirja oli tämä tosiaan Mortal Engines, ja sen kirjasarjan kirjoittanut semmoinen kuin Philip Reeve, ja nämä on tämmöisiä vähän niin kuin nuorisokirjoja, vähän niin kuin Twilight, ja mitä kaikkea näitä ne on tullut, Matkia, Närhiä, näitä tämmöisiä. Mitä en todellakaan arvosta, enkä kyllä ole lukenut yhtäkään Matkia Närhe-kirjaa taikka Twilight-kirjaa, en todellakaan, mutta niin kuin, hyvin suosittua oli tehdä sitten tämmönen Harry Potter-juttu, että niin kuin tehdään franchise tämmöisestä kirjasarjasta sitten, että saadaan tienattua ihan sikana hilloa, ja siihen tosiaan kelkkaan Peter Jacksoninkin lähti sitten ja tuotti tämän elokuvan sitten, ja tämä elokuva sinänsä on ihan mielenkiintoinen idealta, eli tulevaisuudessa sitten jostain vuosi 3000, niin on käyty tämmöinen 60 minuutin sota sitten 1000 vuotta sitten, joka tuhosi maailman kokonaan sitten 60 minuutissa. Ja siinä sitten nämä muinaiset, jota mä oletan, että nämä on niin kuin, tiedätkö, nykyaikainen yhteiskunta sitten, niin käyttivät tämmöisiä kvanttipommeja sitten. Ja nämä kvanttipommit sitten niin kuin teki semmoisen ilkeen jutun, että ne pistit pysyvästi niin kuin maan tämmöisen geologian niin kuin, ihan niin kuin, tiedätkö, sekaisin. Eli tulivuoria, maanjäristyksiä koko ajan joka puolella arvaamattomasti, että niin kuin, niitä pitää pystyä pakenemaan sitten nopeasti. Ja sen takia luonnollinen ratkaisu tässä tietysti on se, että niin kuin, kaupunkeja on oltava, joten kaupungit pitää pistää telaketjujen päälle. Kyllä. Ja tarina alkaa siitä, kun tämä megacity Lontoo on, jos mä en tiedä, tämä on tosi huono, mä menin tähän kohtaan, tämä on tosi huono niin kuin selittää tätä maailmaa, tämä elokuva. Mutta jostain syystä Lonto on nyt tullut sitten niin kuin Eurooppaan. Mä en tiedä, miten se tapahtuu. Eli kaupunki on ajanut Englannin saarelta, semmoinen vuoren kokoinen kaupunki telaketjuilla, tullut Englantiin, siirtynyt siltavyöhykkeen yli, jotenkin tällään se ilmasti. Ja sitten se ottaa kiinni semmoisen niin kuin pienen suolakaupungin sitten, joka pikku renkaillaan yrittää paeta, niin kuin siis uskotaan, älkää, ne on oikeasti filmannut tämmöisen kohtauksen jo. No, Lontoon tyypit ampuu harppuunat siihen suolakaupunkiin, ja sitten se vedetään sinne sisään, ja sitten siellä sanotaan, että tervetuloa Lontooseen tällä, että kaikki teidän tavarat takavarikoidaan, ja nyt te olette Lontoon kansalaisia sitten, ja kaikki omaisuus takavarikoidaan, ja kaikki on tämmöistä, ja tämä on tämä Lontoon vähän niin kuin tämmöinen steampunk tämmönen dystopia sitten, että siellä tää Hugo Weaving, Thaddeus Valentine on tämmönen professori sitten, joka keräilee tämmösiä vanhan ajan tekniikkaa ja fuusioventtiileitä ja mitä kaikkea keräilee, ja se kerää niinku pikkuhiljaa voimaa tässä Lontoossa, ja sillä on semmonen projekti sitten täällä tämmöisessä jostain St. Paulin tornissa, joka on se ihan ylintorni siellä, ja siellä rakennetaan jotain hyvin kummallista. Sitten samaan aikaan sitten tämmönen salamurhaaja muija, tämä, niin Hester Shaw pääsee sitten just tän suolakaupunkiporukan kanssa sitten tänne Megalontooseen sitten, ja yrittää tappaa tätä Hugo Weavingin Thaddeus-hahmoa, ja sitten se tipahtaa sitten roskaluukun kautta vittuun sieltä, ja sitten on toinenkin jätkä, Tom Nashford, joka on uskollinen Thaddeus-fani sitten, niin sekin vahingossa kuulee sitten, mitä tää sanoo, tää Shaw, Hester Shaw sille Thaddeukselle, ja sitten koska se kuuli vähän vääriä asioita, niin tää Hugo Weaving tiputtaa senkin sinne roskakuiluun.
No, sitten yhdessä tämä kaksikko sitten täällä Wastelandissa joutuu yrittämään selvitä näissä valtavissa telaketjujen jälkien, telaketjujälkirotkoissa, mitä siellä on. Eurooppa on täynnä tämmöisiä niinku rotkoja ja siellä tapaa semmoisen ihme orjakauppia, joka yrittää myydä ne sitten oriksi. Ja sitten onneksi ne pelastaa sitten semmoinen musta muija Anna Feng, joka on sitten tämmöinen wanted-typy sitten, että se on tehnyt jotain. Mä en ole ihan varma, kerrottiinko tässä elokuvassa jotain, mitään, että mitä se on tehnyt, että niin kun se oli vaan tehnyt jotain, se on wanted, se on 50 tonnia palkkio siitä. No, mutta jostain syystä tämä Anna Feng pelastaa nämä kaikki. Ja samaan aikaan sitten tämä Hugo Weavingin esittämä hahmo jostain syystä saapuu semmoisen öljynporauslautta kaupungille, joka on semmoinen rapukaupunki. Se tallustelee ympäri merta ja siitä sanoo, että joo, vittu, me löydettiin jotain. Ja sitten se menee kattoon, siellä on semmoinen metallikuutio, missä on semmoinen kyborgirobotti, mikä on sinänsä ihan siististi tehty. Ja sitä näyttelee Steven Lang. Ja se on sillä, että joo, mä menen ettiin tää. Mä haluan etsiä, että Hester Sean, koska se on pettänyt mut, saatan. Sitten se Hugo Weaving. Totta kai se räjäyttää koko rapukaupungin helvetti. En mä tiedä, montako siinä kuoli. Vaan sen takia, että se pääsee vapaaksi tää robotti sieltä. Robotti, jonka nimi on Shrike sitten. No, se Shrike, kuten Terminaattori, lähtee sitten Anna, eiku Hester Sean perään sitten ja näin. Eli siis, okei, siis tässä elokuvassa on ihan hirveästi aineksia. Siis niin kun, mä oon sanonut monta kertaa Paskasaavissa tämän aikaisemminkin, että jos on elokuvassa liikaa aineksia, sitä on vaikea seurata tällä. Mutta täytyy sanoa, että vaikka tässä on paljon hahmoja, paljon tämmöistä niin kun tarinaa, ja elementtejä, paljon worldbuildingia. Silti tää pysyy ihan hyvin kartalla, mikä on sinänsä ihan kunnioitettavaa. Mä myös kehun, jos on jotain niin kehuttavaakin tässä. Tää tarina oli vasta niin kuin ehkä puolessa välissä, mitä mä tossa selitin. Siis niin kuin, vittu, sit käy ilmi, että tää Hugo Weaving kehittelee semmoista fuusiopommia ja ei kun kvanttitykkiä, eli niitä, mikä on tuhonnut maailman aikaisemmin. Ja sitä ennen kuin se on saanut sen laukasin yksikön tietokone, niin kuin, 1000 vuotta vanha tietokone. Niin kuin, ja sitä, sen takia se on joutunut tappamaan tämän Anna, kun Hester Sean äitin, kun se oli pieni ja viilsi sitten hirveän vekinkin tämän Hesterin naamaa. Ja kun nyt se on saanut sitten nämä kaikki fuusiosytyttimet tai ne fuusiosylinterit niin kuin haltuunsa, nyt se voi aktivoida. Ja siis se syy, minkä takia se haluaa sen vitun tykin, on se, että niin kun se pystyy ampuun tämmöisen paikan, siis vittu, tää oli pakko tehdä muistiinpanoja, tää on niin sekuvin. Shankaon portit paskaksi. Se on semmoinen hervetinmoinen Kiinan muuri, vähän niin kuin tämmöinen, ehkä vähän enemmänkin sellaista Hoover Damia muistuttava pato, mikä niin kuin ilmeisesti erottaa Euroopan sitten jostain Kiinan laaksosta. Ja kuulemma siellä, siis tää on uskomattoman, siis typerintä, mitä mä oon vähän aikaan kuullut. Sen muurin takana on kaupunkeja, jotka eivät halua liikkua. He haluavat elää paikallaan. Excuse me, herra elokuva tai neiti elokuva. Minkä takia ne ees liikkuu, nämä muut kaupungit? Eikö se ole niinku pointti on se, että siellä on koko ajan näitä vulkaanista aktiviteetteja tällä, että siellä on oikein vähän vitun vaikea olla paikallaan, niin kun siis joo. Että niinku tää ei osaa edes tätä sääntöä täyttää. Että ehkä siinä kirjasarjassa on jotain, mikä niinku avaa tätä, että minkä takia on tämmönen laakso. En mä tiedä, jos joku on siellä lukenut tämmösen nuorten kirjasarjan, niin mua miedosti kiinnostaa tää asia oikeesti. Niinku, että niinku, sitten tässä on vielä tämmöinen kapinallisryhmä, mitä osaan tämä on tämä musta muija, tämä Anna Feng, eli se on mä oikein kirjoitan, Anti-Traction League. eli tämmöinen porukka, joka, terroristiporukka, joka vastustaa niin kun kaupunkien liikkuvuutta. Okei. Ja siis tämä muutenkin, tämä on niin kuin allegoria, tämä Lontoo, että se on Lontoo niin kuin telaketjuilla, on selvästi allegoria tämmöiselle länsimaiselle kapitalismille, mikä ahmii pienet sisäänsä. Ja sitten myöskin ainoastaan Kiinan jalot sankarit ovat muureineen estämässä kapitalismin penetraation
pyhälle Kiinan maalle. Se pitää vielä huomauttaa tässä, että niin kun, tässä niin kun ei ole sinänsä enää vanhaa Eurooppaa eikä mitään, vaan tässä niin kun maapallon nämä mantereet on muuttunut vaikka kuinka moneen kertaan näiden just maanjäristysten ja tulivuorien avulla. Mun piti vittu googlata tää telaketju, että miksi telaketju? Ja niin kun se, tää elokuva ei todellakaan tee kauhean hyvää työtä sen selittämiseksi, ei todellakaan. Siis niin kun, jos kerta näin, että niin kun on maanjäristyksiä ja niin kun vitun tulivuoria koko ajan, niin näyttäkää edes yksi semmonen, tiedätkö? Kun se koko ajan näyttäisi olevan niin kun tosi hyvää niin kun keliä tässä ympäriinsä, tosi hyvää, niin kun, hyvää vihreitä maata tällään. Ja niin kun, mä ihmettelen sitä, mitenkä nämä vuoret, vuoren kokoiset kaupungit, ainakin tää Lonto, miten se menee niin vitun kovaa, millä tää toimii tää laite, niin kun se herra jumala. Miten se reagoi, niin kun siis vittu, kun yleensä maa ei ole vitun kauhean tasasta, niin miten se reagoi, siis tulee vaikka syvä järvi, tulee sattumalta vaikka isompi kallio, taikka mitä jos siellä tuleekö vuoristo. Tämmöiset asiat niin kun jää niin kun täysin niin kun pimentoon, että en mä niin kun tiedä niin kun mikä... Mitä tässä pitäisi oikein miettiä? Tämä elokuva tekee hirveän huonoa niin kuin, työtä tämän maailman kerronnan kanssa. Siis okei, okay, mä en nyt sitänsä ala kritisoimaan sitä, että voiko tämmöisiä laitteita olla olemassa. Mä voin uskoa, että voi olla olemassa, mutta kun musta tuntuu, että näillä ei ole mitään sääntöjä näillä laitteilla. Mä koko ajan odotan, että koska se Lontoon niin kuin, hyppää vaikka vuoren yli tai jotain. Koska niin kuin, totally tämmöinen kaupunki, missä asuu varmaan miljoona ihmistä, niin... Varmaan pystyisi myös hyppäämään. Ja sitäkin mä vähän vittu ihmettelin tässä, kun ne menee yhdessä kohtaan, nämä menee sinne semmoiseen niin kuin taivaskaupunkiin. Niin mitä se niin kuin tarkoittaa se, että kun se lentää kuitenkin. Se on kuulemma, niin kuin, siellä on paljon lentolaitteita, jopa Lontoolla on lentolaitteita. Niin eikö olisi viisasta niin kuin kaikkien kaupunkien lentää vaan, niin kuin, ettei tarvitsisi telaketjuja mennä. Hirveän raskaita telaketjuja olla käytössä. Niin kai sä siltikin voit ryövätä toisia kaupunkeja ilmasta käsi. Näin niin kuin ihan vaan by the way. Tämmöisiä asioita miettii, kun kattelee tämmöisiä filmejä. Sitten tässä on niin kuin hirveästi tämmöistä niin kuin plot convenience. Että, okei, esimerkiksi just hyvä esimerkki tämä Anna Feng. Niin se tunsi tämän Hester Shawn äitin. Se oli hyviä frendejä. Sitten jostain syystä se vuosien jälkeen, kun tämä Hester on kasvanut, se on hirveä arpi naamassa. Heti se tunnistaa sen siellä huutokaupassa. Okei, whatever. Ja sitten sattuu myös olemaan niin, että niin kun, okei, tämä nyt spoilaa tietysti vähän, mutta totta kai, siis kuten aina kaikissa epokeissa, niin aina joku on I'm your father. Niin, siis se oli niin vitun leimisiä, kun paljastui, että Hugo Weaving on sitten... Niin, mä niinku, siis tän pystyy arvaan, teikö tän ihan oikeesti pystyy arvaan niinku koko ajan mitä tässä tapahtuu niinku. Mä arvasin, että okei, tässä on tää Hugo Weaving esitellään, sillä on tytär, se on about saman ikäinen kuin tää Hester Shaw. Niin ihan varmasti, koska sen äiti on kuollut, ei isä ei näytetty, niin ei vittu toi Hugo Weaving, se on sen isä. Se niinku kuitenkin on käynyt siellä, niinku sen arkeologi muijaa vähän tökkimässä siellä sitten, ja yhdessä ne tutkii, ja sitten kun se löytää sen laatikon, missä on tämä muinainen tietokone, millä käynnistetään tämä kvanttitykki, niin kun luulisin, että tämä ohjauskomponentti on varmaan about se helpoin osa tästä laitteesta, mutta whatever. Niin se löytää se arkeologi muija, Hester Shawn äiti löytää sen tykin ohjausyksikön, sit se on sillä, että vittu mä haluan tämän, ja sit se onkin pian sitten, että se äiti on lyömässä sitä lapiolla päähän, niin kuin, okei, aika nopeasti tämä eskaloitu, niin se olisi ehkä voinut jotenkin paremmin hoitaa tämän tilanteen, koska selvästi ne on vähän niin kuin rakastuneita siinä, että en mä, just tämmöistä, ja, eli tässä on tosiaan se Shrike-robotti, mitä näyttelee Steven Lang, niin sitten kun tämä Hester Shawn äiti kuoli, niin tämä robotti löysi tämän Hester Shawn pellolta, vei sen kotiinsa, robotilla on koti, vei sen kotiin, se alkoi kasvattaa sitä. Se kasvatti sen aikuiseksi naiseksi asti. Sitten kun se Hester Shawn tajusi, että ei saakeli, nyt on Megalonto on ylittänyt ton siltavyöhykkeen, nyt mä lähden vittuun täältä. Sitä ennen se oli lupautunut tälle Shrikelle, että niinku joo, tee musta kone, niin kuin sulle niin kuin mate. Sitten se lähtee vittuun ja sitten se on sillä,
tällä mä vannon kostoa, mä kävelen ikuisuuden loppuun, mä kostan sulle. Sitten mä en tiedä, miten se päätyi sinne kuutioon, sinne merenpohjaan. Jostain syystä se päätyi sinne. Ja nyt se jatkaa sitä kostoretkeä ja sitten se sydän pettää, kun se tajuaa se robotti, että tämä Hester onkin rakastunut tähän Tom Natchfordiin, jota näytteli se joku äijä, mikä on ilmeisesti jossain Twilight-elokuvassa. Minä en semmosia ole katsonut. Se on elokuvassa vielä tyhmempi, mitä tässä niinku mä selitin niinku siis ei vitsi, kun näkisitte sen niinku, jos mä olisin näyttää klippiä tässä, niin mä käyttäisin. Mutta sinänsä tää Shrike on ehkä elokuvan paras hahmo, se on vaan ihan väärässä elokuvassa. Jos se leikkaisi kokonaan pois tästä filmistä, se ei vaikuttaisi mitenkään mihinkään. Tää filmi lyhenisi varmaan 20 minuutilla. Amazing! Että mä en tiedä, kuinka tärkeä tää robotti on niissä kirjoissa sitten. Ja se on varmaan just semmonen, tiedätkö, kirjasarjan suosikkihahmo, että ei voi tehdä niinku Mortal Engines-leffoa, jos ei sitä Shrikea ole siinä mukana. Mä luulen sitä. Mutta absoluuttisen 0% se vaikuttaa tähän pääjuoneen, mikä siis on tämä kvanttiase Lontoossa, joka on telaketju, joka on siis menossa tänne Shao Gangiin ja ampumassa sen muurin paskaksi. No vittu, se ampuu muuria sitten kuitenkin, tulee mahtava lopputaistelu. Ihan samaan tapaan kuin monessa miljoonassa filmissä, muussakin Star Warsissa tällä. Aina tulee semmoinen suuri megataistelu sitten, että joukkoporukkaa yrittää estää sitä ampumasta siihen muuriin. No kyllä se ampuu ja mä olin aika pettynyt siihen. Eli tää koko ase, mitä nyt on tuhonnut koko maailman, mitä niin kuin rakennetaan, että se on hirvein ase ikinä, niin kun se ampuu siihen muuriin, niin siitä rehtää pieni pala irti. Pieni pala irti! Ja sitten vielä tyypillisen Death Star-kohtaustapaan, niin tämä yksi äijä, vaikka kuka se on, joku niistä randomaisista, joku niistä kymmenistä sivuhahmoista, mitä tämä tulvi, otti aluksi ja ajoi sitä reaktoria päin, että se ei pysty enää ampumaan niin kuin näitä kvanttilaukauksia. Sitten se pisti sen, että Hugo Weaving pisti, joo, mä jyrään tämän, niin kuin, tämän Lontoon tuosta muurista läpi. Niin kuin, okay. Mihin te tarvitte tätä niin kuin kvanttiasetta niin kuin edes? Siis, ei tämä nyt tunnu olevan mikään niin kuin, siis semmonen niin kuin, tiedätkö, kaiken voittava valttikortti, mitä siihen nyt selvästi pedataan kyllä. Ei saakeli. Sitten yksi ärsyttävä asia, mikä nykyfilmeissä on kauhean yleistä, on semmoinen niin kuin viime hetken pelastus. Eli just kun niin katsojalle annetaan ymmärtää, joku lähestyy, joku villiellä lähestyy, joku hyppää tällään kohti, tämän meidän sankari sulkee silmänsä, musiikki kiihtyy tällä, sitten joku tulee ja ampuu sen sieltä niin kuin ihan upuskista tällä. Niin mä laskin ainakin 3 instanssia tässä elokuvassa, kun niin tapahtui. Ja siis se käy vanhak. Siis sun elokuvassa saisi olla korkeintaan 1 kertaa tää, ja sit kannattaisi jättää sinne ihan loppu. Se alkaa tuntua aika vitun niinku jo vanhalle siinä. Ja muutenkin siis tää leffa on ihan älyttömän niinku semmonen ennalta arvattava. Siis se kaikki hahmot on niinku niin nähty, ja kaikki tapahtumat on niin nähty. Ja ainoa mistä mä tykkään tässä on se, että tää on vähän uniikki tää maailma, vaikka sitä on hyvin välitetty. Mutta visuaalisesti tää on mielenkiintoinen. Mä tykkään näistä steampunk-kaupungeista tällä, ja muutenkin steampunk-tyylistä. Se on jotenkin tämmönen viehättävä asia sillä lailla. Täytyy sanoa, että nämä Veta Digitaali, jos ne on tehnyt, niin todennäköisesti kyllä, niin on kyllä näyttäviä tämmöisiä 3D-mallinnuksia tämmöisiä. Ja hienosti kautta linjan on kuvattu. Tai siis niinku tietokoneella tehty ajoja näin. Mutta se, mikä kans tekee tästä niinku jälleen kerran tosi leimiä, mikä on yleistä nykyään elokuvassa. Mä näen koko ajan, tää on koko elokuva. Mä koko ajan kiinnitän huomioon, tää on kaikki ilmeisesti kuvattu studiossa. Ihan niin kuin, tiedätkö sä, ulkokohtauksia lähtee, että jos se on päivä, siis niin kuin tällainen, niin kuin, jos mä olisin tässä niin kuin tämän rannalla, niin mä olisin green screen studiossa, ja sitten tää ranta olisi tehty sinne taustalle jollain efektipleitillä tällä. Kaikki nämä niin kuin lavasteet, ne näyttää siltä, että ne on rakennettu. Ja niin onkin, ja eikä mä sitä ala kiistää. Ne on sinänsä ihan hienoja. Mutta siis tää tuntuu hirveän niin kuin keinotekoiselle elokuvalle kyllä. Ja siihen kun vielä lisätään se, että niin kuin kaikki näyttelijät on just tämmöisiä niin kuin Twilight-tyylisiä tyyppejä, tiedätkö, että on hyvännäköistä muijaa ja on komeennäköistä jätkää. Ja kaikki on niin kuin tämmöisiä sliipattuja, varsinkin nämä nuoret ihmiset tässä. Niin on, tai siis pelkästään nuoret ihmiset. Tietysti vanhat on tietysti rumia tällä. Ja sitten sekin mua ärsytti tässä se, että
Oli pieni hetki maailmassa, kun maailman historiassa se, kun Hollywood flirttaili todella paljon Kiinan kanssa ja yritti kiinalaiset saada ostaa heidän paskaansa tällä. Ja joka vitun filmissä, vaikka Independence Day 2:ssa, niin monessa muussa, aina pitää olla paljon kiinalaisia hahmoja, joku kiinalainen sivujuoni. Niin tässäkin on justiin pistetty se kiinalainen Shao Kahn. Ja se on se kiinalainen vanha munkki, joka on tämmöinen tietäjä tällä ja kunnioittaa vanhoja luonnollisia arvoja tällä. Selvästi tässä on yritetty sillä, että okei, hei kiinalaiset, tykkäisittekö te tästä? Tämä olisi meidän mielestä tosi kova juttu kyllä. Ei ne tykännyt, eikä kyllä tykännyt kukaan muukaan tästä kauheasti. Kyllä, siis tämä oli 110 miljoonaa dollaria budjetti. Tämä oli vain 83 miljoonaa maailmanlaajuinen tuotto, varmaan mukaan lukien Kiina. Mä en tiedä, näytettiinkö tätä kuitenkaan Kiinassa, vaikka sitten yritteli kisutella kovasti kyllä. Ja siis yhteensä, kun tähän lasketaan mainostukset näin, niin tämä elokuva tuotti persnettoa hienosti coolit 212 miljoonaa US-dollaria, näin tehden ainakin Wikipedia-listan mukaan. Kaikkien aikojen elokuvaflopeista viidenneksi pahimman flopin kyllä. Että se on jo sinänsä aika hyvä saavutus kyllä. Mä en nyt tiedä, siis hei mä oon nähnyt paljon paskempiakin filmejä. Tää niinkun paskasaavi filmiksi, mun mielestä tää on vähän ehkä sieltä kevyimmästä päästä. Esimerkiksi mä mieluummin katsoisin tän nyt uudestaan kuin vaikkapa sen Warcraftin, se oli ihan sikapaska. Mä mieluummin katsoisin tän kuin Independence Day 2 kyllä ihan helposti. Mä mieluummin katsoisin tän kuin minkä tahansa Jurassic Worldista. Ihan oikeesti. Mutta minkä takia sitten ihmiset niin kun ei nyt ottanut tätä oikein haaviinsa? Mä voisin ehkä uskoa sille, että siinä on varmaan ollut kyseessä se, että tätä ei oikein pysty selittämään niin kuin kauhean helposti, että mistä tämä kertoo. Että jos ei tämä kirjasarja ole sulle tuttu, niin tämä saattaa olla niin kuin tosi niin kuin semmoinen niin kuin, vaikeasti selitettävissä, että miten niin kaupungit telaketjuilla, mikä tämä maailma on. Tämä aukeaa hirveän hankalasti ja siis kun tämä ei todellakaan tee kauhean hyvää duunia tämän maailman rakennuksen kanssa. Ja kun tehdään tämmöistä elokuvaa, niin hei, start small. Tää on riittänyt ihan niinku vaan niinku kaksi päähahmoa tässä ja niitten pitää vaikka paeta sieltä Lontoosta tällä. Ja siis niinku, siis jos kyseessä on kaupunki, joka saalistaa toisia kaupungin, mulle tuli semmonen filmi mieleen, että niinku olisi ollut ihan vitun siistiä, jos taas ollut vaikka semmonen vähän niinku, tiedätkö, ehkä niinku semmonen niinku vähän niinku merisota elokuva. Vaikka niinku se Russell Crowe'n filmi, se Master and the Commander, eli semmonen niinku vanhojen niinku sotalaivojen tämmönen kaksintaistelu keskellä aavaa merta. Sieltä niinku ei välttämättä mennä niin kauhean lujaa, vaan niinku käytetään strategiaa sillä, että sanotaan vaikka tässäkin voisi olla sieltä, okei, meidän maksimivauhti on niinku 10 kilometriä tunnissa ja tää kaupunki pystyy pitämään sitä niinku tyyliin niinku maksimissaan 15 minuuttia. Niin jotenkin nämä voisi käyttää näitä kaupunkien omia niin kuin, tämmöisiä niin kuin, mekaanisia etuja siis niin kuin, tämmöiseen niin kuin, mielten peliin. Siinä välissä voisi olla joku vuoristo vaikka, että okei, he kiertävät tuolta, tulee tällä ja niin kuin, hitaasti menee tällä. Ja sitten kaikki kaupungin asukkaat jännittää, kun joku sihtaa kanuunaa sinne ja pang, siellä se menee ja butum. Siellä telaketju Moskova räjähtää satana ihan paskaksi, ydinpommi räjähtää siellä, sienipilvi vaan tulee. Just jotain tämmöistä tulee mulle ekana mieleen, kun joku sanoo mulle, että kaupungit telaketjulla taistelee. Niin. Mutta ei, tämä oli siis kaikki, tämä kertoi kaikista muusta kuin telaketjuilla olevista kaupungista, kyllä valitettavasti kyllä. Joo. Niin kuin sanottu, oman paskempiakin elokuvia nähnyt. Oliko tämä tylsä? No ei oikeastaan. Kyllä tämä niinku viihdytti sinänsä koko keston ajan. Tässä oli vaan liikaa niinku tämmöistä niinku kliseistä ja ennalta arvattavaa materiaalia ja muutenkin niinku huonosti rakennettu maailma, mikä sinänsä on ihan kiinnostava jo. Kerro mulle, mitä sinä tykkäät Mortal Enginesistä. Oletko sinä lukenut sen kirjan? Se ainakin mua kiinnostaisi, että onko se jotenkin se kirjasarja, mikä selittää nämä paremmin. Että olisiko pitänyt olla lukenut tämä kirja sitten, että niin kuin voisi ymmärtää tämän niin kuin sillä lailla, miten se kuuluu. Kiitos, että jaksoit katsella ja nyt katso tästä seuraava video ja ei muuta kuin seuraaviin aromeihin sitten.